Jaha. Eikö sä eilen haukkunut mua ihan tarpeeksi? Mä en tullut haukkumaan sua. Vaan? Mä tajusin, että sun moukkamaisuutes ei olekaan este, vaan hidaste. Vai niin? Sä olet pohjimmiltas terävä kaveri ja pienellä vaivan näöllä me leivotaan susta oikein unelmien herrasmies. Pian meidät kutsutaan kaupungin parhaimpiin juhliin ja seurapiirit suorastaan kohisee meistä. Ties vaikka päästäis lehteenkin. Mitäs sanot? Ja mulla on leipä kesken. Heitä nyt tuo ällöttävä käntty roskikseen. Ja vie mut illalla vaikka oikein hienon paikkaa syömään. Aloitetaan sun koulutus vaikka pöytätavoista. Kiitti vaan, mutta ei tarvitse kiinnostaa. Mä oon sun mielestäsi juntti ja aion olla jatkossakin, että tiedoksi vaan. Maistuuko?